Kato, tulee. Tulee. Perkele. Sä palaa kun kaukana. Mikä se on? Ei toi sammu tosta enää. Ei toi sammu enää. Ei sammu. Ei sammu enää. Nyt hullummaks menee. Joo, pakko vetää sinne. Otakaa nyt sammutinta sinne. Perkele. Tohon mä oon kentäis keskelle. Alkaa olla muuten vuodella kohta kiire. Ottakaa joku video. Joku video, hei. Niko.